Tervetuloa Tekniikan museoon. Tekniikan museo on valtakunnallinen tekniikan vastuumuseo, joka sijaitsee Helsingin vanhankaupungin Lahdella, Helsingin perustamispaikalla. Ja meillä on hyvin erilaisia näyttelyitä, kokoelmia ja oppimisympäristöjä lapsille, koululaisille ja aikuisille. Museon koko yläkerta on varattu lapsille. Siellä on semmoinen kummituksen keksintökoje niminen kokonaisuus, jossa lapset pääsee itse suunnittelemaan uusia keksintöjä. Tekniikka ja teknologia vaikuttaa ihmisten elämään hyvin monella tavalla, ja tämä alakerta tässä museossa on varattu nimenomaan tällaisten menneiden kehityskulkujen kuvaamiseen ja sitten myös osin nykyhetken ymmärtämiseen niiden menneiden kehityskulkujen avulla. Ja näiden menneiden asioiden avulla pystytään myös näkemään tulevia kehityskulkuja. Tekniikan museo toivottaa teidät lämpimästi tervetulleeksi kummastelemaan ja viihtymään.